Tervetuloa, Pekka Haavisto. Kysymme sinulta kysymyksiä. Kiitos. On kiva olla täällä, Elina ja Sofia. Ensiksi kysymme sinulta ystäväkirjakysymykset, joihin saa vastata vain yhdellä sanalla. Selvä. Yritetään. Oletko valmis? Kyllä. Lempiväri? Siniharmaa. Ihanin eläin? Jääkarhu. Kivoin harrastus? Leijan lennätys. Suosikkibändi? Vaikka Vesta. Lempikouluaine lapsena? Äidinkieli. Paras piirre toisessa ihmisessä? Rehellisyys. Paras maa Suomen lisäksi? Ruotsi. Paras asia Suomessa? Luonto. Suomen suurin ongelma? Lapsiköyhyys. Miksi olisit hyvä presidentti? Rauhallinen. Pekka Haavisto on... kiinnostunut asioista, mutta siinä on kaksi sanaa. Mä olisin sanonut mukava ja hauska. Oisitko? Kiitos. Tekin olette kivoja. Ja teillä on kaunit vaatteet. Kiitos. Nyt valitset, kummasta tykkäät enemmän. Selvä. Koira vai kissa? Koira. Järvi vai meri? Järvi. Tabletti vai tietokone? Tabletti. Mökki vai hotelli? Mökki. Suklaa vai salmiakki? Salmiakki. Jääkiekko vai... jalkapallo? Jääkiekko. Kirja vai elokuva? Elokuva. Auto vai juna? Juna. Lyijykynät vai vesivärit? Lyijykynät. Ja nytten me opitaan tutustumaan sinun paremmin. No niin, nyt tuli. Toivottavasti tulee helpompi. Millainen olit lapsena? Mä olin aika villi ja vilkas. Mä olin sitten aina vähän väliä sairaalassa paikattavana. Mä olin pudonnut jostain tai kaatunut. Mullakin on... onko sun sama kokemus? Sofki on aika villi. Mulle kävi just niin, että mä olin liian innostunut ja sitten mä putosin jonnekin. Okei. Okay. Kerro joku hauska muisto sun lapsuudesta. No, meillä oli polkupyörässä sellaisia räpättimiä, eli me pantiin pinnojen väliin sellaisia pahveja pyykki pinnoille ja sitten me leikittiin, että ne on moottoripyöriä ja sitten me tehtiin oksista sellaiset antennit ja ajettiin sellaista tavalla rallia ja kauhean räpätys kuului polkupyörän polkupyöristä. Selvä, hauska. Se oli ihan kiva. Miten sun mielestä Suomen lapsilla menee? Suomen lapsilla menee pääosin tosi hyvin. Ja lapsilla on paljon harrastuksia, ehkä enemmän mahdollisuuksia kuin aikaisemmin. Mutta sitten meillä on osa lapsista, ehkä joka kymmenes, jonka perhe on niin köyhä, ettei ole varaa harrastuksiin eikä hyvään elämään. Ja niitä lapsia pitäisi auttaa. Niin pitäisi. Millainen on hyvä ystävä? No kyllä hyvä ystävä on sellainen, joka jää sun vierelle silloinkin, kun on pilvinen päivä tai asiat on vaikeita. Tai on paljon sellaisia ystäviä, jotka on... hyvänä hetkenä sun kanssa, mutta sit kun on ikävä hetki, niin silloin hyvä ystävä jää silloinkin sun vuoksi. Missä asioissa sä oot hyvä? No, mä oon hyvä rakentaminen kaikkea omasta mielestä. Mä saan joskus sit kotona kyllä palautetta, että ei niin hyvä kuin pitäisi olla ja muuta, mutta mä osaan käyttää työkaluja ja tehdä kaikki teknisiä töitä ja kutsukaita. Joo. Entä missä sulla on vähän parantamisen varaa? No, mä haluaisin siis piirtää paremmin tai maalata tai tehdä kuvia paremmin. Mä en ollut siinä koskaan kovin hyvä. Mikä tekee sut iloiseksi? No kyllä mut tekee iloiseksi, kun mä tapaan hyviä ystäviä ja sit me istutaan yhdessä ja nauretaan ja vietetään aikaa yhdessä. Oikeastaan hyvät ystävät tekee iloiseksi. Mäkin tykkään olla hyvien ystävien kanssa. Mäkin tykkään. No niin, teillä on ihan sama. Se on kiva. Ja sitten nauraa, sitten tietää tavallaan,
nauraa samoille asioille. Se on hyvä. Mm. Entä surulliseksi? Mä tekee surulliseksi, jos mä näen maailmalta ikäviä uutisia, vaikka on jotain sotia tai kriisejä, missä sit tavalliset siviili-ihmiset tai lapset on joutunut kärsimään, niin se, se tekee surulliseksi, mutta joskus se tekee tosi vihaseksi. Mille sä oot nauranut viimeksi? Kyllä mä oon nauranut. Meillä on kotona Antonion kanssa sellainen oma huumori, joka niinku puolella vilkaisulla ruvetaan nauraan samalle asialle. Joskus omalle hölmöydelle vaikka, tai unohtanut jotakin, mitä pitäisi muistaa. Usein itse asiassa varmaan viimeksi mä oon nauranut itselle. Mikä on ollut paras neuvo, minkä sä oot saanut? Mun äidillä oli sellainen kummallinen neuvo, että vastatuuli on paras. Ja sehän on aika semmoinen outo neuvo, mutta se on ehkä semmoinen hyvä neuvo siinä, että kun on vastoinkäymisiä, niin ne kasvattaa ihmistä ja panee tsemppaamaan ja kasvattaa sisua kanssa. Mm. Mistä sä oot kiitollinen? Kyllä mä oon kiitollinen siitä, että Suomessa on koululaitos, jossa kaikki lapset voi opiskella. Ja mulla on itsellä ollut hirveän hyvät koulut ja hyviä opettajia, hyviä luokkakavereita. Ja maailmalla on tavannut paljon ihmisiä, jotka ei ole voinut käydä koulua tai jossa koulunkäynti ei ole ilmaista niin kuin Suomessa. Niin kyllä Suomen hyvästä koulusta kannattaa olla kiitollinen. Niin. Tykkäättekö te muuten koulusta? Joo. Mitkä on teidän suosikkiaineet? Matikka. Käsityö. Okei, matikka ja käsityö, aika hyvä. Meidän koulussa oli ilmaisutaitoa ja tällaisia asioita. Niistä mä tykkäsin kanssa, eli opetettiin vähän näyttelemistä ja tällaista. Meillekin on kerran opetettu, mutta ei niin useamman kerran, mutta se on kiva. Mitä kovin moni ei tiedä sinusta? No, kovin moni ei ehkä tiedä, että mulla on sellainen vanha puuvene, 50 vuotta vanha puuvene, ja sit kun mulla on aikaa, niin mä kunnostan sitä ja seilaan sillä tuolla merellä. Wow. Se on kivaa kesällä, mutta Suomen kesä on aika lyhyt. May I ask you a question in English? Yes, you may. What could a child do if they would want to be a president when they grow up? What should a child do to be a president when they grow up? I think going to school is important. Making a lot of friends, being social, meeting people, and also actually getting to know the problems of the world, following news and talking to people about the different problems in the world. I think this is that would be a good preparation even for a child or a young person one day to be a president. But the president can be a girl or a boy. And I hope in the future president can be also somebody who has not been born in Finland, but has been living his own life with him. Elikkä siis mä kysyin Pekka Haavistolta, että mitä lapsen pitäisi tehdä, jos hän haluaa olla isona presidentti. Ja Pekka Haavisto vastasi, että kannattaa käydä koulu, tehdä paljon ystäviä ja sitten tavata ihmisiä ja sitten olla sosiaalinen. Kiitos haastattelusta. Kiitos teille ja tämä oli paras haastattelu tähän mennessä, missä mä oon ollut koskaan. Kiitos. Ole hyvä. Ja haups, hassua ja hupsua ja kivaa päivää. Kiva ja teille kanssa. Mä lähden tänään vaalikiertueelle ja sitten mä soitan illalla taas yhden DJ-keikan, eli mun suosikkilevy. Kiva. Kiitos. Ole hyvä. Tässä on sulle tällainen ilmapallokuppa ja sitten piirustus. Tämmönen. No niin. Te olette piirtänyt valmiiksi teidät. Yeah. Elina ja Sofia. Mun mielestä te olette aika näköisiä. Ja yeah, tossa on sä. Joo, tossa on mä. Täällä on pilven hattaroita ja sitten on aurinko, jolla on aurinkolasit. Aika hyvä idea, ettei se aurinko sokastu itse siitä. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Kiitos.